Tervehdys, minä olen Voki ja tämä on mahdollisesti standalone bonusepisodi, tai sitten mä vedän tän tosta noin toisen jakson päätteeksi, mutta mä onnistuin jotenkin äsken, kun mun piti pelata yksi ylimääräinen Assassins-peli tässä, niin mä onnistuin disabloimaan musiikit. Ja saamaan ne äänitehosteet tänne käyttöön, joten tehdäänpäs tämmönen pikaepisodi tähän. Noin. Ja snaippereita. Mitäs täällä mahtaa? Hei, dagger! Noni. Joo, nyt tuolla muuten näkyykin eri symboli tuo oikeassa alakulmassa. Eli heitetään tästä tämmönen pikainen laser squadi vielä. Tästä voi tulla, no niin, ja kuuluukin mielenkiintoiset ääniefektit, joo. Tästä voi tulla mielenkiintoista. Toi. Joo, kääntymiselläkin on ääni. Joo. Joo. Ja käännytään. Ok. Sitten rakettia sisään. Nice. Itse asiassa aika... Oho, kivat äänitehosteet. Paitsi toi ohjaimen näpytys, mitä mä aiheutin äsken, niin ei ollut kovin kiva äänitehoste, joten mä unohdin, että tää täytyy pelata vähän tällain eri tavalla. Ei. Okei. Noin. Tän ykköskentän voi pelata myös näin. Eli, joo. Ois on se kiva ollut tosta vähän pidempi bonari tehdä, mutta eiköhän tätä laser squadia nyt jauhettu ihan tarpeeksi. Kiitoksia katselemisesta ja katsotaan, mikä on seuraava peli.